No niin, nyt on ohikäärme taas. Ihan nyt on sokeriton versio. Joo, sillä tapaa erilainen. Hyvin vaaleita tekstiä, tästä vähän vaikea saada selvää. 10 kilojoulia energiaa on koko tölkissä. Sokeria on kuitenkin... Ei, ilmeisesti jotain muita hiilareita. Joo, 5 grammaa. 13 milligrammaa B6 ja 13 mikrogrammaa B12. Niasiinia 10 milligrammaa. Semmonen. No energian juoman tuoksinen. Tää ei haise erityisesti omenalle tai millekään kummalliselle, kuten ne aikaisemmat. Kemiallisen makunen. Toki kaikki nämä energiajuomat kai enemmän tai vähemmän on. Nyt vähän turhan hapa jaakin maku. Aika perus, mutta ei herkullinen kuitenkaan. 3/5.